Joulupukkin matkaan käy Villilässä. Tuli täällä käytyä ja jatketaan seuraavaan kohteeseen tästä, kun tää on mitään. Ollaan kuulolla täällä on. Se on morjesta nyt Henrille. Pukki jatkaa matkaa. Täältä on kompassi, että missä se porolauma on. Heippa! Otas nyt. Se oli tännemmäs. Kompassi näyttää. Heippa! Joo, meinasin mennä vahingossa, mutta käytän kompassia apuna. Heippa! No niin. Nyt mennään. Näin se matka jatkuu pienellä opastuksella. Ollaan yhteydessä joulupukkipalvelun Villilä Tampere jatkaa matkaa kohti Pirkkaa. Se on moro. Nähdään ensi jouluna. Ja toki mä tässä vielä jouluviimeisillä viikollakin käy ja joulupäivänä ja uutena vuotena miten sovitaan. Ollaan yhteyksissä. Joulupukkipalvelu@gmail.com. Hyvää joulua, valkoista joulua.